Janne Kouri, mä oon 38 vuotta vanha ja täällä Kaliforniassa asun Manhattan Beachillä. Mä muutettiin New Yorkiin sun isän kanssa, kun mä olin jotain 6 vuotta vanha ja mun isä oli professori tuolla NYU:ssa. Lukiossa rupesi pelaamaan amerikkalaisia jalkapalloa ja se meni hyvin ja se pelasi yliopistossa ja melkein meni NFL:ään, mutta ajattelin, että haluan tehdä bisnestä mieluummin. No Washingtonissa mä niinä aikoina aloitin firma mun serkkujen kanssa Suomessa, kun Orkimedia. Se meni aika hyvin, mutta sitten se dot-com crash, me mentiin vähän sen mukaankin. Ja sen jälkeen tein konsulttia pari vuotta ja sitten menin taas yhden suomalaisen firman töihin kussulake. Ja taas vedin niin kuin meidän North American Operations. Pääprojekti oli tämä Habbo Hotelli. Että oli tosi hauska olla sen niiden kanssa mukana. Joo, että 6,5 vuotta sitten oltiin rannalla ja pelattiin lentopalloa ja menin vaan uimaan, että juoksin sinne mereen ja hyppäsin päädä sinne. Ja pää osui hiekkaan, niin kuin siellä oli yhtään vettä ja mä en huomannut sitä. Siitä vaan heti niska meni ja mun C5-6 vertebrae meni rikki ja I was paralyzed from my neck down immediately. Sen jälkeen, kun tapahtui se onnettomuus, mä olin Losissa melkein 2 kuukautta tuolla intensive care unit. Ja melkein kuolin 2 kertaa, niin kuin, en tiedä suomeksi, but I flatlined, so I was basically dead twice, but luckily the doctors brought me back. So it probably took me probably 3 or 4 months after my injury. I started wiggling my toe, and obviously I freaked out because that was the first time I really noticed that there was true hope for my recovery. One day a finger starts working, and then the next day a muscle in my leg starts working, and 2 years after my injury, I was able to walk with a walker for the first time. And just about 6 months ago, I was able to stand independently without any help, and got to have my wedding dance for the first time with my wife, which was great. And you know, so I keep working, and hopefully here in the next few years, I'll be getting out of this chair and walking. Terve Janne. Terve, mones. Tässä on Manhattan Beach. Ja täällä on sun traagiset muistot täältä Beachilta. Joo, kyllä. Hyviä muistoja ja sama aikana täällä se kaikki tapahtuu. Kyllä sitä miettii, kun tulee tänne. Janne on kertonut mulle koskettavan tarinan sen elämästä, että mitä silloin on tapahtunut, että minkä takia hän on pyörätuolissa. Ja sitten sen jälkeen käytiin Next Stepiin ja se sai niinku itse nähdä kaikkia, mitä mä teen siellä ja niin edespäin. Ja se oli musta niinku very eye-opening for him to kind of see what was going on, and I think he better understood, you know, why it's so important, and saw a lot of our clients there, and then, you know, we had a great time here at the house, and sharing, you know, some memories of Finland. And meillä oli ihan sairaan hieno koti. Jopa join olla vähän kateellinen Janne kodille, koska se oli just ehkä sen näköinen koti, mitä mä itselleni niin haluaisin. Katsoit, sulla täältä valokuvia. Tuossa isäsi silloin, kun se oli nuori mies, professori Helsingissä. Ja makea näköinen kuva. Joo, tuossa oli niinku pari vuotta ennen kuin se kuoli. Te olitte sun isän kanssa tosi läheisiä. Joo, tosi läheisiä. Tämä päivä on ollut tosi hauska tutustua Sauliin, se on ihan mahtava. Janne on mahtava tyyppi, sillä on elämän asenne kohdillaan ja musta Jannesta niin oikein huokuu semmonen elämän ilo ja sillä on kiva pilke silmäkulmassa. Ja tää sisu on niin kuin tosi tärkeä mulle, niin kuin huomaat se mun kädessä tässä. Niin kuin, että ainakin joka aamu mä herän ja katon tohon, niin kuin, että sitten ei saa ikinä valittaa.